Tervetuloa tähän mielenterveys- ja päihdesuunnitelman 2009-2015 seurantakokoukseen. Minun nimeni on Liisa-Maria Voifio-Fulkki ja toimin sosiaali- ja terveysministeriössä tällä hetkellä uuden hyvinvointi- ja palvelut-osaston VS-osastopäällikkönä, mutta olin aikanaan tämän mieliohjelman ohjausryhmän puheenjohtaja ja varmaan juuri sen takia nyt sitten minulla on ilo ja kunnia avata tämä seminaari. Varmaan moni miettii, että mikä on tämän seminaarin tavoite. No kaikki itseään kunnioittavat hankkeet järjestävät jonkinlaisen seurannan. Ja koska mielenterveys- ja päihdesektori on yksi sellainen ala, jota menossa olevassa maakunta- ja sote-uudistuksessa meidän tulee niin kuin erityisesti pitää mielessämme, niin haluaisin heti tässä kättelyssä sanoa, että sosiaali- ja terveysministeriön tarkoituksena ei ole erottaa mielenterveys- ja päihdesektorin kehittämistä siitä kehittämisestä, jota meillä sote-uudistuksen yhteydessä yleisesti tehdään. Emme halua stigmatisoida tätä alaa, tämän alan asiakkaita, sen alan toimijoita, vaan tämä on valtavirtaistamista sillä tasolla, missä me operoimme. Ja jos viime aikojen mediakeskustelua seuraa, niin on voinut huomata keskustelua siitä, että tarvitaanko maahan uusi mielenterveys- ja päihdeohjelma, tarvitaanko itsemurhien ehkäisyohjelma. Ministeriltäkin on tätä toistuvasti kysytty. En ota siihen minkäänlaista lopullista kantaa, mutta lähden siitä liikkeelle, että kyllä jotakin on pahasti pielessä, jos sote-uudistuksessa ja siihen liittyvässä kehittämisessä täytyy ryhtyä puhumaan erillisistä ohjelmista jossakin tämän valtavirran ulkopuolella. Se ei voi olla tarkoituksenmukaista. Mutta näitä ajatuksia nyt sitten tämän päivän aikana edelleen työstämme ja on tarkoituksena aika tarkkaan ja herkällä korvalla kuulla sitä, mitä tänään kuulemme eri puolilta, panna se ylös ja hyödyntää sitten jatkovalmistelussa. Ja tästä jatkovalmistelusta vastaavat tulevat varmaan kertomaan tästä asiasta päivän mittaan enemmän. Ja sen lupaan, että tavalla tai toisella tämä seuranta jatkuu. Ei ole poissuljettu sekään mahdollisuus, että vuoden päästä jälleen tapaamme tällaisessa seurantaseminaarissa. Mutta katsotaan sitten, missä muodossa ja kenen järjestämänä ollaan silloin liikkeellä. Minua pyydettiin tässä avauksen yhteydessä kertomaan sitten sote-uudistuksen etenemisestä ja sen teen, mutta sitä ennen haluaisin lämpimästi kiittää kaikkia niitä, jotka ovat tämän seminaarin kokoon panneet. Heitä istuu täällä niin THL:stä kuin ministeriöstä kuin kentältäkin. Suuri kiitos teille. Pidän itse erittäin tärkeänä, että tällaisia temaattisiakin tilaisuuksia järjestetään sen ohella, että meillä on aikamoiset kierrokset tällä hetkellä menossa. Niin sote-uudistuksen valmistelun kuin esimerkiksi hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen sateenvarjon käsitteen alla. Kerron tähän heti alkuun sosiaali- ja terveysministeriön organisaatiouudistuksesta. Joku ehkä huomasi, että siellä esiintyi esittelyssäni uusi osastonimike, hyvinvointi- ja palveluosasto. Todellakin STM:n uusi organisaatio on astunut voimaan syyskuun alusta. Ja sen käynnisti toisaalta STM:n uuden strategian laadinta. Organisaatio on 10 vuotta vanha ja maailma on siinä välissä aika paljon muuttunut. Ketteryyttä tarvitaan enemmän, ehkä vähän uudella tavalla määriteltyjä kokonaisuuksia. Mutta sitten se, että eduskunnan käsittelyssä olevassa sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislaissa on STM:n ohjausosasto ja nyt mentiin pikkusen etukenossa ja valtioneuvoston asetuksessa sosiaali- ja terveysministeriöstä tämä ohjausosasto on jo perustettu. Ja se johtuu siitä, että tätä ohjaustoimintoa otetaan asteittain haltuun ja palaan tähän sitten hiukan myöhemmin tässä esityksessäni. Hyvinvointi- ja palveluosaston osastopäällikkö Kirsi Varhila on liisattu 3 kuukaudeksi perustamaan tätä ohjausosastoa ja minä sitten toimin hänen sijaisenansa tässä hyvinvointi- ja palveluosastopäällikkönä.
No niin, sote-uudistuksen kulmakivet. Tässä sote-uudistuskeskustelussa tahtoo käydä niin, että se niin sanottu iso kuva aika herkästi niin kuin jää sivuun, ja joku tietty yksityiskohta on se, mikä velloo keskustelussa kulloinkin. Ja sen takia palautetaan mieleen nämä kulmakivet. En näihin nyt yksityiskohtaisesti tässä mene, mutta itse asiassa tämä esityksen juoksutus noudattaa tätä samaa logiikkaa. Ja sitten esityksen lopussa katsotaan näitä kulmakiviä mielenterveys- ja päihdesektorin näkökulmasta. Ja jopa hiukan problematisoidaan. Mutta vastuu maakunnalla, tämä on se kaikkein tärkein asia. Palveluiden yhteensovittaminen, integraation uudelleen tulkinta, valinnanvapauskeskustelu, joka on se, mikä tällä hetkellä niin poliittista kuin lainsäädännöllistä kuin julkistakin keskustelua ehkä eniten ajaa. Digitalisaatio, massiivinen harjoitus, mutta ei pelkästään sote-sektorissa, vaan koko julkisessa hallinnossa perimmäistä nurkkaa myöten, sielläkin minne se vielä ei ole ulottunut. Meillähän on myös menestyksellisesti täysin digitalisoituja hallinnon aloja olemassa esimerkkinä. Ja sitten viimeisenä kustannusten kasvun hillintä, joka nyt on hiukan painunut keskustelussa sivulle, mutta ei ole minnekään kadonnut. Eli kaikkein tärkein asia tässä uudistuksessa on vähintäänkin itsenäisen Suomen, ellei itsenäisen ja autonomisen Suomen suurin julkisen hallinnon uudistus, jossa toimintoja kootaan kunnalta, mutta jossain määrin myös valtiolta uudelle väliportaan, jos näin saa sanoa, hallintorakenteelle eli maakunnille, jotka meidän perustuslakimme kyllä tuntee niin sanottuna toisen asteen demokraattisena toimijana, mutta mitä ei ole koskaan käytäntöön Suomessa vielä pantu. Jos katsotaan meidän vertailumaita, ei tämä mitenkään kovin poikkeuksellinen, pikemminkin pääsääntö, että demokraattisissa maissa on tällainen väliportaan hallinto. Ja jos ajattelemme ihan meidän sote-uudistusta, niin jo meidän kansainväliset arvioitsijat vajaa vuosi sitten totesivat raportissaan, että tämä on se kaikkein merkittävin asia myös soten järjestämisen kannalta, että noin 200 järjestäjästä muodostetaan 18 toimivaltaista järjestäjää. Ei he oikein ymmärrä sitä, että meillä on elämää suurempi keskustelu se, että onko niitä 5, 12, 18 vai mikä luku. Pääasia on se, että ei ole se 200. Sote-yhteistyöalueet noin suurin piirtein isossa kuvassa vastaavat nykyisiä erityisvastuualueita. Niiden tehtäviä on pikkusen tarkennettu ja vähän on aluerajojakin muutettu. Kunnat eivät mihinkään katoa. Niiden tehtävät kyllä muuntuvat ja niistä tulee tällaisia alueellisen ja paikallisen elinvoivan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ja myöskin poliittisesti ja taloudellisesti merkittävien muutamien päätösten tekijöitä. Kuntasektori on tietysti tässä aika isossa muutoksessa, mutta yhteys kuntien ja maakuntien välillä on myöskin hyvin tärkeä asia. Tämä maakuntavisio, eli se minkälainen tämä järjestäjä tulee olemaan, niin se on oikeastaan se, jota me niin kuin virkavalmistelussa tällä hetkellä valinnanvapauden osalta niin kuin kaikkein eniten työstämme. Iso kuva tässä kohtaa on se, että ministeriö, STM, VM, muut ministeriöt ohjaavat nimenomaan maakuntajärjestäjää ja vähän vähemmän puuttuvat siihen, miten se järjestäjä sitten esimerkiksi palvelutuotannon hoitaa. Toki sitäkin säädellään eri tavoin jatkossa. Ja tämä maakunnan voimaannuttaminen järjestäjänä on itse asiassa nyt se, mitä siellä paikallisesti ja alueellisesti valmistelussa pitäisi niin kuin korostaa ja sitten siitä väliaikaishallinnon kautta siirtyä siihen varsinaiseen maakunnan toimintaan. Sote-uudistuksen alkuperäiset tavoitteet on sanoitettu tässä kuvassa hiukan uudella tavalla. Nostaisin täältä kuitenkin semmoisena uutena ilmiönä, joka meillä ei ehkä sote-puolella ole ollut niin vahvasti tähän asti esille, tämän asukkaiden vaikuttamisen ja heidän niin kuin demokraattiset ja palveluiden käyttäjäroolista nousevat oikeutensa tässä uudessa maakunnassa. Eli sote-järjestämislaissahan on aivan uudella tavalla ja tarkasti määritelty sitä, millä tavalla asukkaat vaikuttavat sen maakunnan toimintaan sen ohella,
että äänestävät maakuntavaaleissa. Asukkaille sujuvia palveluja yhdenvertaisesti, järkevin kustannuksin ja vaikuttava julkinen hallinto on tämä teesi. No sitten kysytään, että mihin se katosi se sote-integraatio. Se on kyllä ihan aiheellinen kysymys. Ja tässä kohtaa totean, että se kun me olemme uskoneet pitkään tällaiseen organisatoriseen integraatioon, se hoitaa homman. No, me kaikki, jotka ollaan aikanaan johdettu jotain sotaorganisaatiota, kyllä hyvin tiedetään, että siiloja osataan erittäin taitavasti rakentaa yhteisen organisaation sisällekin. Mutta se, että tämä tavallaan nyt tässä uudessa mallissa, monituottajamallissa, joka edelleenkin on yksi tämän uuden mallin niin kuin leimallinen piirre, ikään kuin kyseenalaistettiin. Sehän johti siihen, että meidän piti aivan uudella tavalla pysähtyä sen äärelle, mitä integraatio on. Millä keinoin se ihan oikeasti varmistetaan. Mä pidän sitä terveellisenä harjoituksena. Ja tähän kuvaan on nyt kerätty sitten joitakin niitä työkaluja, joiden yhteisvaikutuksesta syntyvät ne sujuvat integroidut palveluketjut. Tämä on sitten kyllä mitä suurimmassa määrin myöskin juridiikkaa, ja kun on menty sellaisen kehityksen kautta, että meillä sosiaali- ja terveydenhuollon lainsäädäntö on pyritty yhdenmukaistamaan, sitä asiakkaan roolia yhdenmukaistamaan, no nyt me onneksi varmaan päästään siihen, että on toisiolain myötä näitä asiakastietokantoja mahdollista yhdistää, mutta kyllä tämän harjoituksen aikana on tullut se selväksi, että substanssilainsäädäntö jää erilleen. Terveydenhuollon, sosiaalihuollon asiakkaan rooli on erilainen. Eivätkä ne täysin yksi yhteen tämän uuden palvelujärjestelmän organisaatiossa asetu samoihin tuottajiin. Näin se vaan on. Ja se asettaa niin kuin entistä suuremmat vaatimukset sille, että me huolehditaan sitä toiminnallisesta integraatiosta. Ja se asiakashan siellä on se, jota kautta sitä järjestelmää pitäisi nyt tässä mielessä tarkastella. Silloin tullaan tähän valinnanvapauskysymykseen. Ja kyllähän se niin on, että tällä hetkellä niin kuin tämän mallin lopullinen muotoutuminen on kiinni siitä, minkälainen on tämä uusi valinnanvapauslaki. Se on semmoinen vääntömomentti, josta seuraa hyvin paljon. Lähtökohta on se, että nykyinen valinnanvapaus säilytetään, mutta sitä laajennetaan, ja se tavoitehan on ollut nimenomaan etulinjan valinnanvapautta lisäämällä parantaa sitä pääsyä palveluihin, madaltaa kynnystä, tehdä se helpoksi tulla palveluiden asiakkaaksi. Onko se sitten näin kaikkien asiakasryhmien kohdalta, se on toinen kysymys, mutta tämä on ollut se perusajatus, eikä se ole mihinkään kadonnut. Se lisävuosi, mikä tähän valmisteluun nyt perustuslakivaliokunnan lausunnon johdosta on saatu, sitä ei missään nimessä voida käyttää niin kuin laakereilla lepäämiseen, vaan valmisteluhan on erittäin aktiivista. Kaikki liikennevät voimat on tällä hetkellä ministeriössä valjastettu tämän lainsäädännön valmisteluun. Valinnanvapauslain iso kuva. Mä oletan, että tämä yleisö on kohtalaisen hyvin perehtynyt siihen, mitä perustuslakivaliokunnan lausunto sisälsi. Tässä on ne pääkohdat, mitä tässä jatkovalmistelussa nyt jumpataan, mutta johtopäätöshän on se, että muutoksia olisi tullut niin moneen pykälään, että on tarkoituksenmukaista antaa kokonaan uusi lakiesitys. Pykälät ovat jo tietty hahmo olemassa ja tällä hetkellä työstetään sitä hallituksen esityksen kokonaisuutta sitten. Tässä yhteydessä totean nyt sen, että meidän kotimaisen lainsäädäntöpohdiskelun, eli perustuslakipunninnan ohella, meidän on otettava huomioon EU-sääntely. Ja näistä kahdesta yhteisvaikutuksena syntyy suhteellisen kapea liikkumavara sille, miten tästä asiasta voidaan säätää. Ja aika usein unohtuu se, että siellä on se EU-sääntely kuitenkin, mikä meidän pitää ottaa huomioon. Nimenomaan kilpailuneutraliteetti. Kysymys on tässä se olennainen asia. Tässä on nyt sitten ne keskeiset muutokset, ja niille, jotka tuntee asiaa vielä tarkemmin, niin voisi ehkä tässä todeta, että sen vanhan lakiesityksen pykälä 15 hienosäätö on itse asiassa täysin ratkaisevassa asemassa tässä valmistelussa. Myöskin tässä perustuslaki versus EU-oikeus punninnassa, mutta en mene nyt tässä
käsiteltävissä olevassa aikaraamissa tarkemmin tätä kysymystä avaamaan. Tämä on kovaa juridiikkaa. Tässä työryhmässä on pelkästään hallitusneuvostason kokeneita juristeja. Substanssiasiantuntijat toimivat taustaryhmissä. Sitten niissä kulmakivissä seuraavana oli digitalisaatio. Ja vaikka nyt Suomen terveydenhuolto, nimenomaan terveydenhuolto, ehkä niinkään sosiaalihuolto, on kansainvälisesti katsoen kuitenkin niin kuin e-terveys aivan ehdotonta eturintamaa, niin kyllä tässä vielä tullaan ottamaan niin kuin suuruusluokaltaan hurja lisäloikka. On tosi mielenkiintoista katsoa, kun tässä uudistuksessa eri viiteryhmät ovat piirtäneet niin kuin omaa kuvaansa sotesta, tavallaan omaa universumikuvaansa. Niin digitalisaatiolta se näkökulmasta se näyttää tältä, että sen rooli niin kuin palvelujärjestelmän eri tasoilla, eri toiminnoissa on hyvinkin erilainen, mutta se ei sitä tarkoita, etteikö meillä olisi digitalisaatio ja digitaaliset työvälineet niin läpi linjan mukana. Pikkusen muuttuu ne toimijat. Täällä on oma kanta ja toisaalta kanta täällä ihan alapalkissa, että niiden suhteellinen merkitys tietysti on ihan erilainen, kun tarkastellaan palvelujärjestelmän eri segmenttejä. Mutta tämä on sellainen asia, johon meidän diginatiivi sukupolvi solahtaa suuremmitta ongelmitta, mutta meillä vähän vanhemmilla on tässä nikottelemista. Ja uskallanpa sanoa jopa niin, että vähän tämmöiset kömpelöt tietojärjestelmät, ne kiusaa enemmän meitä, jotka emme ole niin diginatiiveja. Ne natiivit keksii aina konstit, jolla ne pärjää, ja he ehkä näkevät ne hyödyt sitten selkeämmin kuin me. Sitten muutama sana näistä kustannussäästöasioista. Tämä on vanha kuva. Tämä ei itse asiassa ole meidän tässä uusimmassa infosetissä, mutta ihan tahallani sen tähän poimin. Nousukaudesta huolimatta meillä on edelleen voimassa tämä kustannusten kasvun hillintätavoite. Huom, se ei ole absoluuttinen säästötavoite, vaan kustannusten kasvun hillintätavoite. Vähän laskentatavasta riippuen tämä vuotuisen kustannusten nousun tavoitetaso on 0,5 tai 0,9%. Se ei ole siis nollakasvu. Mutta jos me nyt ajattelemme niin kuin Suomen julkisen talouden tilaa, jota sitäkin on viime aikoina kyseenalaistettu, niin kyllä se totuus kuitenkin on se, että meidän sosiaali- ja terveydenhuoltoon käytetty julkinen rahoitus on jo hyvin pitkään kasvanut nopeammin kuin bruttokansantuote kasvaa. Ja se on kestämätön yhtälö. Se on kestämätön yhtälö Suomen luottoluokituksen kannalta, ja sen takia tämä on niin kuin koko kansakunnan tulevaisuudelle kyllä tärkeä asia ja otettava jatkossakin vakavasti. Miten tämä sitten dokumentoidaan? Niin sehän se todellinen haaste on. Ja sen ensimmäinen harjoitus on menossa oleva sairaalareformi. Tämän viimeisin asetuspakettihan annettiin 2 viikkoa sitten torstaina, 2 valtioneuvoston asetusta ja 1 sosiaali- ja terveysministeriön asetus, joilla yhteisvaikutuksena uudelleen muovataan suomalainen sairaalaverkko. Ja tämän uudistuksen toimeenpanoa tullaan erittäin tarkasti valvomaan. Sen niin sanotun keskittämisasetuksen viimeinen pykälä kuvaa tällaisen työryhmän, joka on ihan juuri nyt asetteilla, johon tulee alueiden edustus, ministeriöiden edustus, valvontaviranomaisen edustus. Tämä tullaan katsomaan piirun tarkasti, että tämä toteutuu asetuksen kirjaimen ja lain kirjaimen mukaan, ja siihen liittyvät toiminnalliset muutokset ja säästöt tulee myöskin pystyä dokumentoimaan. Tämä on esiharjoitus sille, mitä koko sotessa tuleman pitää. Ja tätä harjoitusta nyt sitten teemme niin sanotussa maakuntatalouden ja siihen liittyvien yhteistyöprosessien simuloinnissa. Lähestymme nyt tämän uuden sote-järjestelmän ohjausta. Käytännössähän ohjaus on tapahtunut tähän asti valtion puolelta puhtaasti rahoitusohjauksena. Säädösohjaus on oma luokkansa, mutta se arkinen toiminta joka vuosi on ollut valtion talousarvion ja kehysvalmistelun puitteissa tapahtuvaa. Ja nyt siihen tuodaan voimakkaammin tämä dialogi toimintojen eli sektoreiden ja nykyisten sairaanhoitopiirien tulevien maakuntien kanssa. Tätä harjoitellaan simulointiharjoituksella, joka on juuri nyt käynnistymässä. VM tätä vetää, mutta substanssiministeriöt ennen kaikkea STM osallistuu tähän myöskin runsaasti. Ja nythän ollaan sitten sen perimmäisen kysymyksen äärellä, että miten todennetaan
se, että uudistus toteutuu hallituksen tahdon mukaisesti, joka näkyy eduskunnan hyväksymissä laissa. Miten nämä kustannussäästötavoitteet ja kaikki muut tavoitteet saavutetaan? Miten se dokumentoidaan? Ja miten sitten yhdessä sovitaan, että okei, tämä riittää? Koska eihän tässä nyt heti ensimmäisellä kierroksella varmasti osuta 100-prosenttisesti maaliin. Eli tuo alin täppä on aivan erityisesti meidän hallinto- ja suunnitteluosaston entisten virkamiesten, mikähän se nykyäänkään osaston nimeltä onkaan, joka vastaa tästä taloussuunnittelusta, että kunhan nyt budjetoi, niin suuret virheet pystyttäisiin tässä reallokaatiossa välttämään, niin sen takia tehdään tämmöinen kuivaharjoituskierros, joka on niin kuin nopeutettu julkisen talouden vuosisykli, josta on tarkoitus siirtyä suoraan sitten tähän uuteen neuvottelujärjestelmään, jolla ohjataan maakuntia, sitä järjestäjää nimenomaan. Käytän tähän aikaa sen verran, että koska tämä keskustelu niin kuin tämän tyyppisissä yleisöissä hyppää yleensä aina sinne tuotantoon. Mutta tämä on nyt se niin kuin infrastruktuuri, jota ollaan rakentamassa koko tämän järjestelmän ohjaamiseksi, ja tämä on demokratia. Et tästä viime kädessä vastataan eduskunnalle, joka hyväksyy sitten valtion talousarvio, joka on laintasoinen dokumentti. No niin. Ajankohtaiskatsauksessa on myös muitakin asioita. Nämä maakuntien yhteiset palvelukeskukset on perustettu tai perusteilla, ja niitähän tuli sitten loppujen lopuksi 3. Kiinteistöt, henkilöstö, taloushallinto, siihen liittyvä taloushallinto ja sitten ICT. ICT-yhtiö on ainoa, jossa valtio on mukana omistajana, korjatkaa jos olen väärästä mun käsitykseni, ja sen tytäryhtiöksi on perustettu tai perusteella sote-ICT-kehittämisyhtiö, joka nyt tässä budjettiriihiratkaisussa sai ne suuret ICT-kehittämisrahat ja sen tehtävän, ja tehdään sitä sitten tiiviissä yhteistyössä STM:n kanssa. Tämä vaan niin kuin tietoiskuksi, että tällaista, niin kuin, nämä yhteiset toimijat, jotka ovat lakisääteisiä, niin ovat nyt jo joko perustettu tai perusteilla, ja maakuntauudistuksen muutosjohtaja Pauli Harju vastaa näistä. Meillähän on sosiaali- ja terveydenhuollon puolella muutosjohtajana Sinikka Salo. Olen tässä jo muutamaan kertaan viitannut tähän ohjaukseen. Uudistuksen toimeenpanohan muuntuu sitten liukuvasti järjestelmän ohjaukseksi. Ja kyllähän tämäkin harjoitus nyt on aikamoinen muutos. Ja sen perimmäinen syy on se, että mä sanon vähän terävästi, että ainakin sosiaali- ja terveysministeriössä tämä ohjaus oli aika vähäistä niin kauan kuin järjestelmä on kunnallinen, koska kunnilla on autonomia. Niillä on laaja toimivalta niiden tehtäväksi annetuissa asioissa, ja se tarkoittaa, että valtio näpit irti varsin pian. Nyt tämä muuttuu, maakunnilla onkin rajoitettu toimivalta näissä asioissa. Ja ministeriöt ovat joka vuosi, itse asiassa STM ympäri vuoden tekemisissä tulevien maakuntien kanssa tämän ohjauksen parissa. Eli kansallista ohjausta vahvistetaan tällä tavalla. Ja siihen pitää sitten balansoida sen maakuntien itsehallinnon ja autonomian kanssa jollakin fiksulla tavalla. On ihan väärin luulla, että Kehä Kolmosen sisäpuolella kaikki viisaus asuu, mutta kuitenkin tämä vuorovaikutteinen dialoginen ohjaus tulee olemaan paljon syvällisempää kuin mitä se on tähän asti ollut, kun on vaan mietitty peruspalveluiden valtionosuuksiin tulevia pienehköjä muutoksia joka vuosi. Toiminnan ja talouden ohjaus tulee tässä julkisen talouden syklissä ja simulaatioharjoituksessa täysin niin kuin etenemään käsi kädessä. Ja kyllähän tämä perimmäinen kysymys on sitten se, että onko palvelujärjestelmä pystynyt vastaamaan väestön tarpeisiin. Se tarpeen määrittely, sen mittaaminen ja sitten palvelujärjestelmän ikään kuin validiteettitestaus suhteessa näihin tarpeisiin on tietysti perimmäinen kysymys. Aika vähän on viime aikoina keskusteltu julkisen ja yksityisen ohjauksen yhtenäistämisestä. Tämä on kuitenkin semmoinen tavoite ollut, että sama substanssilainsäädäntö koskee niin julkisia kuin yksityisiäkin toimijoita jatkossa. Tämä on spesifinen kysymys ja totean, että palvelutuotantolakiluonnoksessa, joka valinnanvapauslain kylkiäisenä eduskuntaan annettiin, sen toisessa pykälässä tämä periaate oli. Nyt sitten uudistuksen lykkäytyminen vuodella
ja tämä valinnanvapauslain uudelleen muotoilu yhdistettynä siihen sairaalan reformiin, joka erittäin tiukasti ohjaa julkisten sairaaloiden toimintaa, syntyy tietty harmaa vyöhyke, jota tällä hetkellä sitten isot yksityiset toimijat miettii, että mitäköhän tämä oikein meidän kannalta tarkoittaa. Ja olemme saaneet pyynnön tavata suuret yksityiset tuottajat, että keskusteltaisiin tästä lain tulkinnasta seuraavan 2 vuoden ajan ja mitä sitten sen jälkeen on tulossa, ja tämmöinen keskustelutilaisuus tullaan järjestämään. Se koskee ehkä enemmän somaattista puolta ja sosiaalipalveluita, mutta halusin sen nyt tässä kuitenkin sanoa, koska tämä on poliittisesti erittäin tärkeä asia, että tämä hoidetaan hyvin. Tiedolla johtaminen on tietysti ihan olennainen asia, että pystytään ohjaamaan muillakin kuin mielikuvilla. Ja totean tässä, että suunniteltavana on iso maakuntatieto-ohjelma, jonne nämä lukuisat erilaiset tiedonhallintahankkeet on tarkoitus yhdistää. Ja tämä on valtiovarainministeriön kokonaisvastuulla, mutta meidän ministeriön toimintaa siellä on paljon. Ja otin tähän nyt sitten esimerkiksi ainoastaan niin sanotun kustannusvaikuttavuusohjelman. Terveisiä tulen juuri sen kokouksesta. On kerätty kaikki ne indikaattorit, joita meillä kentällä on tällä hetkellä sosiaali- ja terveydenhuollossa tuotannossa olevat ja ehdotetut. Tätä on saanut kommentoida ja kuulin Päivi Hämäläiseltä, joka nyt tätä projektia STM:ssä vetää, että mielenterveys- ja päihdeasiantuntijoita on juuri äsken kuultu näistä mittareista. Ja seuraava versio tullaan julkistamaan, jos en vallan väärin muista, tämän kuun lopussa. Ja sitä kannattaa sitten erityisesti katsoa nyt tänään paikalla oleva yleisö. Ohjaukseen tulee kuitenkin aivan uusia elementtejä. Korostin jo tuota asiakasohjausta. Valinnanvapauden yksi perusideologia liittyy tähän, mutta myöskin maakuntien ohjaukseen tulee suoran vaikuttamisen kanavia lisää. Sitten meille tulee tavalla tai toisella valinnanvapauslain yksityiskohdista riippuen markkinoiden muodostuminen ja sitä kautta markkinaohjaus. Ja sitä valvoo sitten toinen viranomainen, Kilpailu- ja kuluttajavirasto. Tämäkin on syytä huomata ja näille ohjauselementeille luodaan sitten pohja tulevilla säädöksillä. No, tästä keskushallinnon viiveestä huolimatta muutoksen valmistelu etenee kentällä. Ja tämä vuoden viive on joillakin maakunnilla aiheuttanut enemmän ryhdyntävapinaa ja jossakin sitten who cares, että mennään eteenpäin vauhdilla, niin kuin oli tarkoituskin. Tässä on meillä nyt oma organisaationsa. Maakunta- ja sote-uudistuksen toimeenpano on yhdistetty organisatorisesti, ja tässä kuvassa on joitakin siihen liittyviä elementtejä. Nyt tehdään semmoinen käsiennostoäänestys. Kuinka moni teistä mielestään on jollakin tavalla mukana tämän maakunta- ja sote-uudistuksen toimeenpanon valmistelussa? Paikalla olevasta yleisöstä käsi ylös. Ei huono tulos. Kaikista paras äänestystulos kaikista tilaisuuksista, missä mä olen ollut mukana, on kuulkaa ollut perusterveydenhuollon johtavien hoitajien tilaisuus. Se oli ylivoimainen enemmistö, heistä oli jollakin tavalla mukana. Joka maakunnassa on muutosorganisaatio, ja ne on varmasti enemmän kuin iloisia, jos heihin otetaan yhteyttä. Että tämä oli niin kuin toive, että ottakaa selvää, missä teidän kotipaikkakuntanne muutosorganisaatio menee, ja olkaa aktiivisia. Tästä on olemassa vielä tämmöinen visualisointikin näistä eri kanavista, jota pitkin tällä hetkellä tätä muutosta valmistellaan ja viedään eteenpäin. Myönnetään, että vähän eri tahdissa ovat eri maakunnat tällä hetkellä menossa, mutta ja siellä on vähän ups and downs eri maakunnilla, mutta loppupeleissä kuitenkin sitten maali saavutetaan samaan aikaan. Yksi keskeinen työkirja tai työväline tässä muutosjohtamisessa on järjestämisen käsikirja. Ja viitaten siihen aktiivisuuspyyntöön, mitä äsken teille esitin, tuossa on linkki, mistä se löytyy. Tämä on jatkuvasti kehittyvä ja elävä dokumentti. Jos
te näette sieltä jotakin, mikä teidän mielestänne puuttuu, on vanhentunutta, epätäydellistä, niin ei muuta kuin yhteys henkilöihin. Meillä ministeriössä Pasi Pohjola on tällä hetkellä se vastuuhenkilö tämän käsikirjan muotoilemisessa, ja vinkki hänelle, niin aivan varmasti asia menee eteenpäin. Tämä on se, mitä näiden maakuntien muutosorganisaatioiden pitäisi sitten pystyä toteuttamaan. Sitten lopuksi pari reflektiota mielisuunnitelman näkökulmasta. Mehän ainakin varmaan ihan alusta asti on ajateltu, että mielisuunnitelmassa on oltu edelläkävijöitä. Monet niistä periaatteista, mitä siellä on nostettu esiin, ovat itse asiassa niitä, joita sitten sote-uudistuksessa on viety eteenpäin. Ne ovat olleet ajassa. Ja tässä haluan vielä kerran antaa kiitoksen niille, jotka aikanaan panivat tämän. Totta kai taustatyötä oli, siellä oli kaikenlaista kehittämishanketta, mutta panivat tämän kasaan. Ja olihan se aika visionääristä ja hienoa. Nyt pitää sitten vaan pitää huoli siitä, että tässä sote-uudistuksessa niin kuin tämä sektori, käytän tahallaan nyt tällaista termiä, niin pysyy mukana omine erityispiirteineen. Ja kyllä siinä meidän täytyy tietysti katsoa asiakkaidenkin näkökulmasta tätä asiaa toistuvasti. Ja silloin palveluiden yhteen sovittaminen on yksi sellainen asia, jossa erityisesti täytyy katsoa, mitä keinoja me tarjoamme mielenterveys- ja päihdeasiakkaille. Ei niin, että he olisivat jotenkin eri ryhmä. Sehän on valtavasti päällekkäisyyttä kaikkien muiden ryhmien kanssa. Tämä näkökulma tulee huomioiduksi ja oikea-aikainen apu on tarjolla. Mutta en haluaisi sanoa, että esimerkiksi valinnanvapaus ei koskisi näitä asiakkaita. Päinvastoin, joissakin kohdin se voi olla hyvinkin merkittävä näkökohta. Tähän tulee sitten myöskin näitä uusia palveluiden kokoamismuotoja, kuten esimerkiksi henkilökohtainen budjetointi, joka saattaa joissakin tapauksissa olla erittäin hyvä asia meidän asiakkaillemme. Kustannusnäkökulmasta, niin mä olen erittäin kiitollinen siitä, että mun omat työtoverit on mulle niin iskostaneet mieleen sen, että mielenterveys- ja päihdetyö on kustannusvaikuttavaa. Se on näyttöön perustuvaa, meillä on olemassa menetelmät. Me tiedämme, mihin kohdennettuna ne ovat vaikuttavia. Tässä meillä on työsarka. Tässä meidän pitää purkaa myöskin ammattilaisten kesken sitä stigmatisaatiota, jonkinlaisia vääriä mielikuvia siitä, joka tämän alan toimintaan liittyy. Tämä on minusta sellainen erityinen haaste nyt lähivuosien aikana. Sosiaali- ja terveydenhuolto, tai oikeastaan koko julkinen hallinto, on aikansa kuva. Se heijastelee yhteiskunnallisia ja kulttuurisia syviä pohjavirtoja, jotka eivät enää tänä päivänä ole pelkästään kansallisia. Ja minusta on ollut aika mielenkiintoista seurata sellaista työtä, mitä meillä on tehty tämän ohjausdokumentin kokoamisessa. Me ollaan siirrytty tämmöisestä informaatio-ohjauksesta hybridiohjaukseen, jossa kaikki ohjauksen työkalut, säädöspuoli, rahoitus, informaatio, vuorovaikutusohjaus ja sopimuksellisuus ovat kaikki käytössä. Me ollaan itse asiassa menossa kohti sellaista palvelujärjestelmää, joka jättää hyvin paljon vastuullisten toimijoiden välisten sopimusten varaa. Tämä on mielenkiintoinen tarkastelu ja meillä on valmistumassa sellainen raportti, jossa käydään läpi tätä evoluutiota myöskin. Aikaisemmat kerrostumathan ovat tietysti mukana, mutta kyllähän tämä edellyttää myös sitä, että johtajuus uudistuu. Vanhoilla pelimerkeillä ei tulla pärjäämään. Aikataulu on tässä, ja otan täältä vain yhden asian. Tiedän, että on epäselvyyttä ollut ihan viime päivinäkin valinnanvapauslain aikataulusta, ja tämä on se virallinen versio, eli marraskuussa on tarkoitus laittaa valinnanvapauslaki luonnos lausuntokierrokselle, ja tavoiteaikataulu sen eduskuntaan antamiselle on maaliskuu, sanoisin, että viimeistään, että mitä aikaisemmin, niin sen parempi, koska hallituskausi, eduskunnan kausi lähestyy loppuaan, ja meidän tavoitteemme tällä hetkellä on se, että tästä perustuslakivaliokunnan käsittelystä
tämä uusi luonnos pääsisi läpi. Siitä itse asiassa tällä hetkellä hyvin paljon riippuu uudistuksen tulevaisuus. Kiitoksia. Tässä oli tämmöinen ajankohtaiskatsaus. Ja kun katson tuota kelloa, niin jopa hiukan ylitin aikani. Ja tiedän, että seuraavilla puhujilla on myöskin tässä kiire. Niin jos tekisimme niin, että ottaisimme tähän esitykseen tiiviisti liittyvän Lotta Hämeenanttilan esityksen seuraavaksi. Ja sitten jos siinä välissä olisi parille kysymykselle paikka, ennen kuin Marina Erhola pääsee ääneen. Koitamme tehdä näin. Lotta, ole hyvä.